Jaha, päivä. Käymäpäs kahtomassa yksi hommeli tässä. Hommeli. Vähän niinku, no ei tämä nyt tilastyynet oo, mutta. Vähän niinku yhteistyönä tuolta tuon Koneemanin kanssa. Koneemanilta tuli vähän semmonen... Jäästäpäs ohi minun. Pyyntö, että jos kävisin kahtomassa ja vähän kuvoomassa sen isäukon kotipaikko, mistä se on isäukkosen lähtös. Sehän on tuosta naapurikylältä, tai missä meikäläinen asuu, niin tämän kylän naapurikylältä. Eli Pörsänmäestä. Joskus tullut jotain, niin se on tässä tullut puheisia ilmi, että sieltä lähtösi ja että minä nyt asustelen tässä suht lähellä kuitenkin. Paikka tuli mulle silloin joskus mieleen tuossa, että kun siitä sitä on ohi tullut tuonne ala-asteelle kouluun aina mäntyä ja jotain, niin sieltä jäänyt kaikumman päähän, että siinä ne rakennukset vielä joskus sillä oli. Sillä se paikka niinku sijainniltaan tuttua. Sen enemmän minä nyt en historioista tiedä niin muista, mutta Koneemanni sitten voipi itse avata sitä varmaan, mitenkä se on ollut jo mennyt. No minä, että minä nyt käyn edes sinne paikan päälle. Nyt on tätä tietä tainneet aloitella nyt vähän niinku ainakin jotta järsinnit ja jyrsinnit. Eihän tämä ole huonossa kunnossa. Tää on Mersusta lentee rattat ja akselit helvettiin ennen kuin perillä on. Huonossa hapaissa. Tonkin ne asfalttia on varmaan sitä pahimmista noista patiista nyt poikki. Tuntuu, että täällä on vielä reikkejä vielä enemmän mitään milloinkaan. Ja nuo ojaathan ne on niinku kaivelleet ainakin. Olisiko tässä nyt jonkunlainen tarkoitus tätä? Pielistyttääkö ne vai ottaako ne pois kokonaan nämä ääni ja ojaa rumpuna. Joo, vaan katsotaanpas tuossa lähempänä, jos mä sen paikan löydän. Miltä se näytäs? Tässähän se nähtävästi jo on. Käymäpäs kahtomassa. Pikkusen edes. Joo, ei tässähän se on ollut se varmaan se paikka. Tässä niinku koivukujaa oli minun muistin mukaan sillä aikon. Aikonna ja tää on rinnennousso tässä. En nyt tiedä kenenkään maita nämä nykyään on, mutta... Mansikkapellit onko sinne sovi edessä? Suonakkaat siellä kävellä. Noin koivukujaa ja jotta rakennuksia. Olisiko se pian rakennus vielä ollut joskus sillä
aina silloin 80-luvulla, kun tässä itsekin koulumatkoa meni tästä. Eihän tässä ennen rakennuksia ole ollut varmaan vuosi, mutta... Mä oon vähän kahtelemassa. Mä tiemän ne varmaan tänne pitemmällekin. Tässä jossain ne on ollut varmaan rakennukset. Tästä se on kulukana. Kulukana koneen meni. Isää sitten varmaan. Ehkä, jos on nyt ihan vieressä paikkaa. Onko ne sitten ollut tuota... Tässä jossain keskellä peltoaakku, ja se ehkä on ollut ne rakennus. En sen enempää kyllä. Osso sanotta muista. Oletettavasti. Tästä se on laskeutunut. Tie tuon. Mansikka paikka tässä näkyy ja pelto on niinku on ennen niin. Semmonen paikka. Joo, eipä siinä. Koneemanni tuota itse varmaan kertoo noin enemmän. Ja mikä, minkälainen paikka se on ollut siinä. Pörsän mäkkeihän tämä niinku on. Joo, eipä siinä. Tästä se on käpöistely vaan. Joo, katsotaan vielä jonkunlainen silmästä. Nytpä on käyty. Etelämäkihän tämä paikka taisi nimeltään. Vanhoilla kartoilla ainakin näkyy vielä rakennukset. No eipä siitä, tämmönen video juttu, kun kerran nyt maaliman niin pien on, että sattu tuulamalla, että samoilla kylillä me leikkiin tässä itse asustellaan. No mikäpä ette käyvä kuvaamassa sen verran. Mäenpiellähän ne talot on ennen vähän ollut. Niin, minä lähden tuota Mersulla puahtamaan kotiin päälle. Kun en mä niin varmaan kommentoi ehkä omalla tuota kanavalla enemmän tätä hommalitsia. Semmosta maisemata se on. Joo, koivukujaa sinne kyllä oli silloin aikana. Onpas vielä tieltä vähän näitä maisemia, että kai näistä joittain rakennuksia on silloin niin ollut. Niin kuin tässähän on tuo Pörsänmäen nuorisoseuran talo on tässä, tai seuran talo, mikä tämä on. Onhan tämä ollut varmaan jo aika pitkään pystyssä. Mä en nyt joo jäämään se enemmän kuvailemaan. Semmonen, tuo on vanha rakennus kanssa. Tässähän on ollut jotta nähtävästi kaappo jo silloin
siihen aikaan. Vanha kouluhan on sitten tuolla mäen vielä tuolla. Tuolla voisi tulla pölömmään, niin siellä pitäisi olla semmoinen näköalatorni, niin käydä joskus kahtomassa. Kouluhan on ollut, tämä on se rakennus vielä tuolla. Yksi koulu, kun niitähän pärjana kun lyötti. Tuo mäen vielä tuo. Olisiko se siellä sitten kulkena koulussa? Pärsämmäen koulussa. Sittenhän tuolla Lappetelässähän on toinen koulu ollutkaan. Tuo mäen vielähän se vanha koulu. Mä nyt sinne ajele kuitenkaan tässä. Joo. Tämmösiä maisemia tiellä. Eipä siinä. Palaatte.